Putil. Ihan holaripaikalla. Kivenä meni taas. Meni ihan potkua. Putin kasikiekkoa tämmönen. Niin, on siinä pakko vähän alaspäin tähän. Siinä on vasta tuli nostetta kuitenkin tuossa vielä. Lasse lähti hakee eri kautta. Kops. Oho! Meni joo! Putille! Aika hyvin! Mitäs ei vittu, sinnehän jääsä. Ei. Nyt meni vaan... On se Putil. Ei antanut sitä pahaa kimmokin. Tulee tossa läpi isoon. Joo, tälle vois jollekin sanoa, kuka tätä pitää kurssit tänne raskusissa. Tää on hyviä kiviä. Ei tässä ole kun tasainen semmonen lava ja kaide. Hienoja kyllä väyläestet. Ja Lasse pyyhkäs läpi puhtaasti sieltä. Voi vitsi. Kyllä se kai jäi. Jos se nyt on näistä näyttää. Hän tuppaa häviää sen 30-40 jälkeen ruudusta. Tuo vihreä kiekko näkyy hiton pitkä yleensä. Ihan hyvin on Putil-siulutus. 4,5 metriä ehkä. No se kuolettu siihen. Tuosta Mellonmäen päässä heitetty tuommoisen suoraan. Oot sä heitetty tuota makkoa sit Mellonmäen päässä? Ei. En ole käynyt heittämässä siellä. Verkko. Ei Pirkko. Verkko. Nerikot ei star baby. Eikä ne yhtään. No sepä siinä onkin. Oi voi. Itse Tää huono paikka. Ei se kääntät minulla käsken. Ei lähti tuossa rollailla. Ei uskalla kovin korkealle visko. Pelottaa tuo oikeinmainen koivu tossa lähtee liikaa pommittaa. Meneekö? Ei mene, mutta ei onneksi jäänyt. Siinä on aika ilkeä haara tossa, jos voit jäähkiä. Nyt jotakin tekemään töitä, että pääsee pukille. No, pääset siihen illalla ainakin. Näistä sinä murku, pitkä paska. Joo. Oliko se tuossa tolpa ja männyn vieressä? Mitä vaan? Hyvä. On. Voit se heittää ohi. Mennään sitä omaani. Tuolla. Komea. Se oli hyvä. Joo. Tolleen tää pitäis pelata, joo. Meni 5 metriä vielä pitemmälle kuin minulla. Mihin se? Tuossa tuli minun jakkahalli. Eikö se on minun? Eikö me? Se on alempana. No niin joo. Jamppa. Se veti apsilla väylälle. Ihan, ei vitsi, puu taakse vähän. Mänty taas niin. Joo. Jaha. Ei perhana, nyt se meni metsään.
toiset tohon päälle. No äsken meni hyvin tuohon väylälle. Palaa vaan se. Milloin menee mihin? Uusi rata ja heti oma ennätys. Pitää niinku mielenkiinnon yllä. Siinä on niinku haastetta aina. Joo. Toukumien mukaisesti. Seuraavan kerran ne korjaa. Niin. Korjaa. Taas meni ihan tappeleen. Sekä lepikko. Samalle puolelle pussi. Olisiko se ollut mihin se kaikki? Tänne alas vissiin. Tuossa tuo näkyy. Tuo näkyy. Aha, ihan pelastaa. Mitä vasuri? Orella. Hyvä tuli. Mitä? Joku kantoisuus. Oota siihen vasen kätinen kuitenkin. En oo. Vasemma lähtee noin helvetin kovaa. On se vasen käsi. Enkä oo. Oikein. No se vasemmat käytetään yhtään mitään. Ai vittu oot sattu kovasti. Ai. Että siellä Kantoako se? verille raapinut itse. No just sattu kanto tuossa ääriluun. Joo, siinä pieni kanto tuossa pussissa. No ei sitä huomaa. Riittää tää rada. Heitä. Oi. Pitää jakaa ja sitten näkyy vasta. Nyt mä en laittaa niitä tulos tästä ylös. 2, 2, 3. Meillä oli kakkoset Lassel 3. Taas siellä on pytty. Joo, siihen voi paskata, jos rupee paskuttaa. Joo. Mihin vittu miet? Ne tuli vähän ylös. Tossa. Nekin on vähän ylempää, mutta ne on tuolla. Puskassa. Niin. Vittu tekee sitä pari puttia. Joo, ei tää nyt saa pari, jos se ei ihan täydellisesti onnistu tuolta itse. No. Tulis me mukaan näin ylös? Eikö tuli? Tulit sie. Minut osaa. Voi hitsi. Nyt on kyllä niin voimaton heittoasento tästä. Se oli 4. Ei kanna. On se putil. Oi vittu, että koska kovasti nälkä. Niin me katoit, että kahtoi kohta repi. Pari mestaruuskisat. Joo. Putilla. Väsäs, ei aivan. Ei ihan. Kantohan se ihan hyvin se minun kiekko sitten. Näytti tosiaan jo tähän. Mä niin paljon. Joo. 5. Par. No niin, et vierailevana tähtenä videokamera. Hyvin menee. Vähän pitkäksi. Ei muuten ollut pitkä, se on ihan pro-kikil hyvä. Ai vittu, kun sun siellä koivuu. Sitä miekin vähän pelkää. Ei vitsi. Nyt menipä pelikkä. Voi. Aavistus enemmän antsaa siihen. Ai vittu, mä en jaksa kävellä. Oho.
No siellä on, mut mekin vähän matkaa Hei, tuu. kannattaa kaikkia kirjata tuolta latupojan pitkään tullut takaisinpäin. Joko heität? En oo heittänyt vielä. Ei kyllä näy tästä kameralla yhtään mitään sen verran tukkesi. Kyllä siinä olisi se pommihyssäkin mahdollinen. Tässä on muutama puu, mikä kyllä... Näinhän se otti. Niin. Lassi löytyi. Mihin ryttäkö se sul meni? Tuossa jossain. No vois tätä vähän raivata, tätä oikaisua. Reittiä. Täällä. Onko tää se Lassi? Se on Lasse. Joo. Mulla oli vihreä. Täällä. Löytyi. Aika syvälle meni. Täältä ei pääse... Löysi! Antaa kyllä riskillä tuosta annukka pommina. Ei sit tuu mitään. Joo! Loppuu huumori. Tuli muuten yllättävän hyvin sieltä. Ei se mitään, nyt on tietää, ei sitä tuu Mitä Jarno sanoo, mikä P1? Ei se on vaikeutta se vaan se ei. Niin. No, joo, mutta A on kilparataa jo. Ei se muuten saa 18 väylää vaatii. Potil. Jaha. Sielläkin on kiekko. Päällä. Mikähän lie? Star Mamba. No mie kun minulla itellä kyllä on mamput, mie en tykkää. Olkoon siinä. Joo, mulla hävittämään melma. 5. Kehtä kun numeroni ottaa. Hyvä! Hyvä Joni! Ne alkoi pirkkuputki auet. Sitten tuonti. Eikö riitä? Kiloja on Väylällä. Joo, vähän matalan riipasu lähti nyt. Eipä kerret mennä metsään. meidän pitää mikä sääntö on. Se kerkes, jos se ei tuu kopsautusta. Ei siinä, oiku vittu siinä on aitakin, mutta tuonne noin matala. Tää oli jossain pitää sitä toinen puoli. Hyvin meni. Jos vaan tosta puskasta pääsee heittää. Luultavasti pääsee. Ei kun vähän pelotti että mitä tuolla sitten. Onks tuolla kuoppa kans tuolla oikealla puolella, jos vähän lipsahtaa? Niin tuolla? Niin. Niin, joo. Sen takia niinku hirveä korkein huvittanutkaan. No niin on. Siinä se ei aika paljon kenttä. Tee sille letkun, tuolla näkyy. Missä? Tuolla. Vähän ilkeä jatkaa. No tänne piti. Se tuli, mitä toivottiin.
Kai se Jonnin näköisellä putilla tai sit se on kuopas. Jonni! Joo, tossa. Heitä vaan letku. Me oltiin nimittäin kevään käytiin siellä Kirsikassa, me oltiin molemmat siellä kuopassa. Se olisi muuten varmaan mennyt sinne kuoppaan, jos se olisi osunut tohon. Jos se tuolla reunalla on. Mihin se hulikki? No tuolla. Ihan siinä kuopan reunalla. Putil. Ei se, siellä on kuoppa, mutta siellä on vitukseen vettäkin. Ai on. On vai? Oh, siellä on vettä. Voi vitsi, eipäs tuotakin. Milloin tää keskustelu tuossa pois kerran? Mulla on mennyt. Oi sen mies sen kaivannut. Tuo kato noin matala, jollain tikulla tuolta. Tuolla on pitkä tikku. Silloin olisi kaivannut tohon. Olis tämmöstä silmästä tämmöstä kuopasta välaa. Niin ois. Mut siellä on vesi eski. Se ei pitäis painittaa vettä, mutta... Niin, mut siinä on jotkut putket, mistä varmaan laskettukin. No voi vittu, sit tulee trissua siellä. Ottaa heti korjaa sen Pirko pois. Täällä kyllä ihan... Nuo. Mulla on oikealla kämmenellä heittää. Tää koitti miten. Minä saa ottaa heittää. No myös se kämmen heittää ollenkaan, paitsi silleen... Vähän jo. Kutteli heittää. Vitsi kun vetelä. Ois nyt sittenkin otettu pitemmän matkan. Se tullut oikein puhtaasti perässä tuolta kolinasta tullut. Ja se olikin viimeinen. Joo. Laitetaan pieni anssit menemään, niin se on tullut vielä. Tää vittu vairi. Se on hölmöstä. Ei käänny. Ei kerkee. Ei pöydä. Onko pro-kiki? Tässä minun vähän niinku... Kun ei tiedä miten jyrkkä tuo heti tuossa korin jälkeen, niin uskallaan heittää ihan riski. Pro. Letkukaan ei tietenkään kerro, mitä siellä on luossa. Ei siinä mäki alas. Niin, mutta onks miten jyrkkä? Sinne kiekon pyörättää, niin se on 40 metriä alamäessä sitten. Juuri näin. Kimmokki. Juuri näin. No niin, ei se sit mitenkään jyrkkä. Ei se ei kovin jyrkkää, mutta... Tästä neppi kun on korille, niin se onkin paarselvä. Joo. Kontrolloitu neppi. No niin, saattaa olla vielä putil. Tässä on jo niin kato markkeri. Laukku. Niin, laukku ei saa osua. Ei se kovin jyrkkä se alama siitä. No ei näköjään, mutta tuolta vaan näytti, että se voisi olla jyrkempikin. Serrakangas näkyy niin kaukana. Tähän mummo tällainen.
Niin. Ei sitä silleen sitä Pirkkoa tuu. Totta. Ai vai verhänä kun lähellä oli. Oho. Tässä on nyt markkeri. Hyvä. Par. Puki! Niin tuli puki. No, Haita vaan. Joku kuva, niin me ollaan vähän kauempaa. Se tuu koko äijäkin kuva. Hyvä on. Se on hyvä. Ihan mukia. Paletti Pirkko. Luottopuu. en mä näytä tätä samanlaista. Joo. Hyvä on kyllä liukuminen. Pompuottiset. Onnen kantamoin. Kyllä jäi sit se puu, koska 3 ei voi mennä välistä. Otti se vähän! Ihan hipuset. Mut me pelkäsit se kolmas heittely naksahtaa vähän kovemmin. Tässäkin on vähän ilkeä liikkuu. Onneksi täällä on tää... Muistuttaa vähän niitä Mikkelin ratoja heitetään tommosen rotkojen yli. Mut täällä ei oo vaan väsijästä. Oli se yksi. Niin, mut... Ei ihan niin iso. Niin, joo, se monttu, joo. Niin. Joo, se pitäisi olla tumma kuoppa tuossa väyläopasteessa. Vaikka sitä vedenmerkkiä ei olisi niinku... Kertoo kyllä rikkeä. Niin. No niin on ihan pirkkopaikka. Mistäs mä muut ollut? No voi vittu yläpeltiin, saatana. Ei siinä harta tuokin hei. Ei oo Pirkko maistunut. Maistu! Toinen. Ei oo missattu mando. Ei oo. Mitä siellä on? Ei kun mie funtsin vaan, tossa on aika ilkeästi puuta. Tällähän mie sen missään varmaan. Tämäkin sit voi mennä tonne pitkälle. En missaa. Mut se menee sinne pitkälle. Täällä läks huono. Et oo missannut. No. Kyllä sit jos nyt on vielä mahdollisuus siikliä, tosta ei oo sit siihen mahdollisuus. Miten se heittää suoraan koriin? Jaa, en tiedä. Jatkuu Ainakin- kiekon vierestä. Niin, tuon mandomissin jälkeen heittää suoraan koriin, niin mistä jatketaan? Mikä aika paha se. Niin! Korista jatketaan, kiekko on korissa. Niin. Mando on missattu. Silloinhan se ei oo kyllä holarissa, se on ihme. Niin. Rankkuiva. Sitten sinne kettu. Tässä. Rokkas, ne on tuolla mäellä ne heppulit. On siupommeli. Tavaporeet. Jäättäkää helkaa vähän sieltä, että No. se vaikuttatu niistä. Ehuva täysin, jos menee sit. Roka! Ei kai. Ei, taittu tuonne. Ja minä menin tänne. Mä menit jonnekin sinne. Tuossa näkyy. Joo. Rokas vähän.
Ei vitsi kun vetele. Vetelä matala. On putil. Joo. Me otetaan tää. Joo. Hyvä. Hyvä on. Ai se oot siinä. Hyvä. Vaara. Oh. Yläpelti. Joo. Aksel häkki vittu meni pirkun sisään. Anna mennä. Oi vittu kun kääntyy liikaa. Eli tosta se oikealla puolella noin monta metriä. Puolihäkki. Joo vasemman puolella. Ai. Siis Siitä on oikealla puolella on jonkin. Noniin. se leikkas vähän liikaa. Mutta vauhti ollenkaan niin. Hyvä. Nyt menee hyvin. Niin kuin pitää. Tää se pukin jälkeen joku rottakin. Pitää tässä muuten helppo. Täällä ei ollut missään niin sanottuja oopeita. Ei ole kyllä metri. Ei todellakaan missään opeteta niitä jälkeen. Niin joo. No Karhumäellähän nyt on siinä ne taulut, mutta ne ei ole niinku ne viralliset taulut. Mä oon nyt Mikopustassakin opettanut. Siellä tuolla hyvin näkyy tuo sivu. Se on kyllä edelleenkin arvotus se kori. Tosta se kyllä äsken jos vissiin pitää näkyä. Nyt näet. Eli. Vitsi, miten tuohon se enemmän vielä antsariin kääntää. Joo, se onkin noin. Se on vaan, mie panin vähän liikaa kiinni. Mie luulen, että se on täällä reunassa, niin. Oo, näkyy, kiitos. Otatkaahan, ne otetaan yläkamerakuvaa. Komee! Hyvä Jomi. Se maksoi heti pirkkoveroisesti siitä. Joo. Okei. Kiitos. Par.
Vähän joo jyrkkä. Näytä se. Se on hyvä. Se on hyvä. Se on pirkkupaikka. Ei oo. 20 metriä jäi vielä. Ainakin 15. No sä alat enemmän ilmaa tuohon heittää niin ollaan. Ei se mulkaan mennyt siitä välistä, just me vähän ounasteli, ettei sais mennä. Ei tässä suokaan mennä sitä, niin se piti. Eli Pirkko-paikalle. Solarihan tässä tavoiteltiin. Tästä tavoitellaan nyt heti ensimmäisellä kierroksella sitä pakkastulosta. Uudella radalla. No voi, ja kuitenkin heti sanoit, että ennätys tuli välittömästi uudelta. Tuli tulossa täältä hae. Niin. No ei se ihan mahdoton ois putata kyllä tuokaan. Pitkällä putilla. Se on hyvä. Lyhyellä putilla. Tästä nyt vissiin pakko yrittää kuitenkin. Sattu niin hyvän näköinen markkeri tuohon. Kukahan ei sanonut, että se pitää olla kiekko. Sielläkin on joku levy päällä. Ei mene, vitsi. Sivu harahti. Voi. Vaan. Hyvä. Mikäs kiekko siellä oli nyt? Gold Hex, missi. Paar. Tulla se pois eesti. Vittu, tässä ei oo nimeä. Se on miu. Joo, pongannut se. Ei oo nimeä eikä puhelinnumero. Hyvä.